Eli tänään on Vissun Friends and Family Trip. Meitä on iso posse täällä ja ollaan lähdössä ekan päivän haukikalaa. Muutama päivä vedetään täällä. Mä oon sanonut tän aikaisemmin ja mä tuun sanoa tän monta kertaa uudestaan. Mutta jos sä tykkäät kalasta haukia ja etenkin isoja kaloja, niin sun on pakko jossain vaiheessa kokeilla hauen perhokalastusta. Tää on liian jees. Tervetuloa meidän kyytiin. Tänään kalastetaan haukea. Mulla on maailmanmestari veneessä, hirvittävä kalamojo ja osaaminen. Mä en tiedä mitä tässä voi mennä pieleen, mutta kerro Jari, mikä on tänään päivän agenda? Hyvä päivä tulossa ainakin kelien suhteen. Tuossa puolelle katseltiin Google Mapsia ja paikkoja, niin kyllä meillä on niinku varma näkemys tästä, että meitä on niinku monta tiimiä, meitä on täällä nyt neljä, viisi tiimiä ja vähän jokainen lähtee eri alueelle, mutta kyllä meillä on niinku, tehtiin pikku taktiikkamuutos, mutta tämähän on jo tämähän on pelattu tää peli jo. Lähdetään nyt suorittamaan vielä. Niin mitäs tänään? Nyt ollaan täällä jossain Turun saaristossa suurin piirtein give or take, noin 400 kilometrin säteellä. Paljon on kalastettavaa aluetta. Tänään varmaan koitetaan aika matalasta, aika pieniä fladoja, mitä kalastetaan tosi vähän. Kyllä mä luotan tänään kippariin, joka tuntee näitä alueita paremmin kuin minä, niin saan nauttia kyydistä tänään. Mutta semmoisen Arto tuossa sanoi, että kyseltiin vähän haukienkkoja, että Mika ja mä sanoin tosiaan, että sai viime vuonna 101, kun oltiin samaisella Visionin haukipäivillä, niin Arto sitten totesi, että no kyllä me se enkka tänään uusiksi laitetaan, että mulla on kova luotto tänään kippariin. Ilman muuta. 116. 116, sillä mennään. Suur hauki. Äijä lähtee tolleen vaatimattomasti. Niin. Ei me emme lähdetä nyt nöyristelemään tälläkään kertaa. No niin, eli suurhauki. Suurhauki, joo. Aikaisemminkin porukoin teemana, mitä haakittelin, jengi ettei tänään lähtenyt nöyristämään. Ei, tässä saa eka päivä, katsotaan. Huomenna voi olla tietysti erilainen sellainen, kun päästään vähän maanpinnalle. Niin, se palauttaa meidät takaisin tälle planeetalle. Kyllä. Millaista mestaa? Lähdetään tutkimaan semmosia vähän matalampia lahtia. Katsotaan, onko ne lahtien suulla vai keskustoissa vai onko jo ihan sitten siellä Kaislassa kiinni. Että se on nyt kun ollaan ekaa päivää, niin se pitää vähän etsiä ja toivoa, että jostain löytyy se punainen lanka, mistä kalat löytyy. Aika kylmä viikko ja vedet on varmaan kylmennyt aika paljon viime viikonlopusta, milloin kala oli kuitenkin selkeästi vielä irti, että katsotaan nyt. Joo, meillä on ollut skouttaaja eilen. No joo, scoutti oli eilen, mutta scoutin raportti oli niin ympäripyöreä, että kala on kaikkialla ja ne syö ihan mitä vaan. Hyvä, että on tämmönen huippukuide mukana, niin siis kuski. Täällä on Team Kelluntarengas ja kajakki asemissa. Ajettiin pikkasen matkaa tosta meidän kämpiltä vähän poispäin. Muut lähti siitä suoraan vesille. Meillä on tässä tällainen Kapeidin väylien lahtijakso. Tosi siistin näköistä mestaa. Keli haisee hauelta. Mä just tossa mietin, että usein tällainen keli on ollut. Ja on napsunut ihan hyvin. Me ollaan vielä valkkaille perhoja. Veneukot nosti jo 104. Semmoista se on, kun kajakilla kalassa. Me ei olisi tarvinnut 5 lähteä. Jep. Meillä oli etulyöntiasema. Me ollaan sentin. Meillä on kova luotto silti. Joo. Meillä on pettämätön taktiikka. Me tultiin tämmöiseen spottiin, missä on pari lahtea tuossa molemmilla puolella. Toisella puolella on vähän matalampaa, paljon vitaa, 2 metriä, 2,5 vettä. Mennään sieltä ensin haistelee ja jos ei matalasta löydy, niin vaihdetaan tonne syvempään 4 metrin lahteen. Siellä on paljon lahanaa ja vaihdetaan siimat välissä ja täytetään toinen setti käyttöön ja mennään sitä syvemmältä kokeilemaan. Sitten jos sieltä lahanaparven ympäriltä löytyy isoa pölliä, kun isoa tänään haetaan, niin katsotaan kuin meidän käy. Lahana ympäri kun kalastaa, niin mä oon sieltä huomannut, kun on kirkasvetinen paikka, niin just tämmöiset luonnolliset värit on toiminut siellä, niin mulla on tässä toisessa lahnasetti valmiiksi pinottuna ja siinä on kutoskärkinen siima, pääsee syvälle ja sitten lähdetään tuosta matalasta kokeilemaan vähän tämmöisellä aamutuisella värillä, vähän tämmöisellä oranssimustalla ja niin
vaihdetaan sitten kun päivä kirkastuu, niin vähän kirkkaampaa ja katsotaan mihin se nakertaa. Ja mä oon vähän Jarin ensikertalaisuutta tässä kajakissa miettinyt ja mä vähän mietin, että miten mä köytän näitä Jarille siirtyviä välineitä tonne kajakkiin kiinni noihin laitoihin, kun se kajakki on ylösalaisin, niin ne ei siinä kajakissa myöskään pysy, niin ne täytyy jotenkin. Ei ihan, siis Jariin on kyllä vahva luotto, mutta ihan vaan Aina voi sattua. Ihan vaan varmuudeksi aina sitä voi sattua, niin kyllä. Vähän täytyy miettiä mitä niitä laittaa. Ai niin Pete, meikä otti tämmösen, eiks kovilla haukeajilla aina tämmönen, sit mä vaan kuivailen kaikki limat. Eikö sä voit niistää siihen nenään? Vähän jännittää, en oo koskaan mennyt kajakilla. Että... Niin, nyt sulla oli Interi 3 vai? Interi 3, jos me mennään sinne matalalle. Joo. Mä otin tämmösen mitaan, mä en tiedä, tää on 1,50 m. Mulla on 5 metrin toi. Joo. Semmonen 5 metrin mitta, että eiköhän se riitä, mä luulen. Mä oon ihan tyytyväinen, jos mä saan jotain kurkkuja tuolta. Ei täällä oo kurkkuja hirveästi. Mä pistä haavin tanaan jo. Me saadaan tähän. Menee taas kalaa läpi havaksi. No se voi olla. Ei hauki. Meillä on yksi semmonen video muuten tossa noin, missä... Oliko 109 vai mikä se oli? 109. Haavista läpite. Ja meikä väsyttelee vaan silleen, että haavi läpi menee siimot, tiedätkö? 109 lohi vielä. Se tulee julki tossa jossain vaiheessa. Joo, katsotaan. Ei mulla tulee jo harmaata hajua, mitä mun pitää tehdä tuolla. Sä menet ihan kajakkiin ja annat mennä. Noniin. Sä huudat sitten apua. Huudat sit apua. Niin. Joo. Laitais nääkin tähän. Tää kajakki on semmonen sillain niin sanotusti idiootti varma, että sä voit istua vaikka tässä laidan päällä, jalat täällä vedessä ja se kallistuu, mutta se ei mene niinku ympäri. Okei. Okay. Että se on semmonen, että sitä ei, saa jos väkisin haluaa, mutta ei se niinku mene tommosen perusjutuset. No miten sitten lähdetään istuvilta ja melo ihan normaalisti? Melo on normaalisti, joo. Sitten mä oon kalastanut silleen, että kun tulee alat kalastaa, niin lyöt tuolta melaa, jätät sen tohon ja sitten vaan sillä, että tässä on vaikka jostain vähän kiinni, niin sitten vaan nouset seisaalle ja sitten vaan. Totta kai se menee silleen, että jos sä kallistut tällä jalalla, niin se vähän kääntyy ja tällä ja näin, mutta ihan hyvin tästä pystyy paremmin istualta, se on vähän hankala. Kyllä. Ja voi heittää niinku sivuuttaankin tästä moneen suuntaan, mutta joo. Koitetaan nyt päästä ensin tonne vesille. Niin. Tuo on hyvä, kun tuossa tuo vapaatelinen, mä voin vaan uistella tuolla. Noniin. Lukitaanko tää penkki jotenkin? Lukittu. Eikö se on okay. takana. Noniin. On, hei, hyvä jatkoa, jos se oma riitä. Joo, kiitos. Sehän on hyvän näköistä. Heitä jo. Kato. Inkkarikäännös. Mikäs se olikaan, kun silleen kääntyy silleen näin? Inkkarikäännös. Joo. Hei, kokeilepa napata sitä narusta ja nosta seisoo. Ei tässä mitään naruja tarvita, saatana. No, mutta semmonenhan. Sit sä voit koittaa, kyllähän sä, kun sä muljutat. On tää aika sille, joo. Noniin, siinä se on. En tiedä minkälainen se on aallokossa. Mutta... Ei siellä hirveästi aaltoa ole. Mutta on siis yllättävän tukeva. Kyllähän tää tällä jos kallistaa, mutta... Joo, mutta se aika nopeasti ei sitä edes huomaa, kun alkaa kalastaa. Joo. Mutta hei, preppi on annettu. Reissun ekaa! Hyvä. Ei oo ihan puikko. Mikä se on 80? Ei ihan. Siellä on Petellyt parempi kala kiinni. Hyvältä näyttää. Möyrii pohjia pitkin. Ei oo tullut pintaa vielä. Se on aina hyvä merkki. No isommat tykkää möyrii pohjia pitkin. Tuo on läppä kyllä, kun se vie sitä kajakkiin. Milkein sieltä nousee. Mä lähdin tosta vidasta liikkeelle ja tulin tuulen mukana tänne. Ja tää keskusta on ihan hyvä yleensä ollut. Niin pääsin tähän ja just satoin ajattelemaan tossa noin, että onko liian tyyni, että mahtaako kala olla yhtään purulla. Oranssi, musta, kultaiseen lirkkuun. Sitä heittelin tässä ja siitä sitten tästä keskustasta ekaa kalaa ja ihan hyvä startti. Me ei niin paljon kappaleita olla saatu kuin noin muut, mutta meillä onkin vähän näitä isoja kaloja koitetaankin. Niin tämmönen aika nätti. Tasan metrinen taistelutoveri. Kajakkia tuossa pyöritteli, kun ei ollut ankkuria. Niin. Komea. Nää on hienoja.
Eka kala. Se oli eka. Pidetään tää keskiarvo. Pidetään. Ja toka aika lailla samasta puusta veistetty. Olisiko snadisti isompi? On se kyllä snadisti isompi. Ehkä 80. Pitää ottaa hanska pois, kun näiden kanssa Temua ei halua kastella kättä tai hanskaa. 80 kyllä helposti. Paljon noita tollasia ihme matosia tässä, että kyllä vesi rupeaa aika kylmää. Passiivisia nää on. Menehän takas. Ehkä päivän osalta. On se mun päivän paras kyllä. Ei oo valtava. 80. On pirteä. Se on vähän hoikeampi kaveri. Ehkä tuo mun päivän pisin. Joo, oli iso kalaa kiitos vielä loppuun tuossa Vitaikon päällä. Jännä kun tämähti ja pyssäs vaan se perho ja perin vastari ja nostin vavaan, niin semmonen kala vaan laiskasti nousi vaan pintaan ja käänsi kylkeä ja märäytti ja irtos siinä. Olisi ollut hauska nähdä kuinka iso kala oli, mutta näytti ihan ronskilta kuitenkin. Kyllä siitä niitä on. Tänään ollaan Eskon saaristopalveluiden kyydissä jälleen kerran. Mennään uudelle rengaspotille. Katsotaan, jos tänään löytyisi vähän isompi mamma. Eilen jengi sai kyllä hyviä kaloja. Metrikaloja tuli siitä 5. Ainakin 4 vai 5. 4 tai 5 ainakin. Et oli niinku, melkein joka porukka sai yhden isomman. Et oli ihan hyvä lyönti. Mut dropattiin tällaisella aika nätille pienelle saarelle. Ja mulla on tosi laaja, iso lahti tossa takana. Tosi mielenkiintoisen näköinen. Syvä vesi, tossa oli 8 metrin tollanen salmi, mikä sit pikkuhiljaa laskeutuu tähän näin. Tossa mun semihuudeessa alkaa jostain 2,5 metristä sitten madaltuu tosi matalaksi. Mutta tossa on tosi monipuolista mestaa. Haiskahtaa jotenkin ihan hito hyvälle. Tästä tulee mielenkiintoinen setti. Katsotaan mitä me löydetään tästä lahesta. Ei oo ihan puikko, mutta ei oo valtava. Aha, se irtos just siinä. Ei ollut mikään mahdottoman iso. Nätti, okei. Tuolla toi saari näkyy, niin tästä hinkkasin. Tuossa rupesi näkyy heti vesikasvia aika paljon tässä näin. Tässä alla, niin näyttää ihan potentiaaliselta. Tätä kasvia täällä on, mitä näkyy tossa noin, niin tosi paljon pohjassa. Vähän madaltuu nyt tänne, kun rupesin menemään tänne pussiin päin, mutta eka kalakontakti tuli tosta noin. Tosi usein vissiin jengi puhuu, että ne oli saanut niinku näistä Lahen edustoista, että just niinku tosta tältä zoneilta, että Lahen perukalta ei oikein tullut. Näin mä ymmärsin. Tuli sieltä jotain, mutta silleen niinku isommassa kuvassa noi oli parempia mestoja. Joo, tässä on nyt vähän huolestuttava tilanne. Mä oon tullut, tuolla noin näkyy toi saari, mistä aloitin. Sitten mä vedin sieltä lahden läpi. Siinä oli se yksi kala. Sitten mä hinkkasin sen lahden, menin toiselle puolelle, tuossa oli pikkulahti, hinkkasin sen. Sitten mä vedin ton reunustan ja ei ollut mitään muita tapahtumia, se yksi kala. Tässä saattaa nyt olla vuosina siirtymä edessä. Mä nyt heitän tän pikku kaislan tästä näin ja sitten jos ei kuulu mitään, niin sitten lähdetään kyllä käden osoittamani suuntaan pitkälle ulos tätä lahteen. Nyt mä oon tullut sisäänpäin tätä lahteen. Ei tässä nyt auta, pakko tehdä jotain isoja muutoksia, koska ei, tää on nyt liian hiljasta. Ei edes niinku pieniä tai mitään, en tiedä. Eikä ne oo sit täällä syvällä vielä. Tuossa kattelin meidän viestiryhmää, niin siellä joilla on ihan hyvä puru päällä, joilla on kans kyllä ihan kuollutta, mutta selvästi syönti on ainakin jossain päällä, niin luulisin nyt jotain täälläkin söis. Kalatarinoita Suomi-pojat Pete ja Jari kuului siihen porukkaan, kenellä oli hyvä syönti päällä. He noudatti täysin samaa gameplania kuin eilen. Jos ei matalasta löydy, niin vaihdetaan tonne syvempään 4 metrin lahteen, siellä on paljon lahnaa. Kuunit oli siirtynyt tonne syvempään lahteen ja kalasti upposiimoilla keskellä lahtea Lahnaparven keskellä ja siellä oli todellakin syönti päällä. Jouduttiin vetää kajakit letkaan, kun Jartsa sai hiukan vajaa metuunka. Joo, meikä sai Tuomas ja Pete otti sen kyytiin. Joo. Aukas se meikälläkin peli tuollaisella vähän paremmalla. Yes. Jari oli onnistunut lyhyen aikaan nappaamaan pari 90 ja nyt hänellä oli siiman päässä jotain todella paljon vauraampaa. No, mutta aika hyvä juno voi olla.
Mitä helvettiä? Siis tää on kunnon ei se vaan niinku suostu tulemaan. Koko aika vie siimua. Onks sulla haavi siinä silleen, että sä pääsit koppiin? Ei mulla ollut ikinä. Kato, siis mitä helvettiä. Elää. On se hyvä. Ei vaan täällä kivikossa konttaa. Pakko se on täälläkin kontata, kun nasautti tämmönen pikku mamma. 107. Joo. Aika hieno. Ei paljon kympistä puutu. Voi olla kympikin kalaa kyllä tuo. Kyllä. Aika siisti kokemus sille, että kajakilla eka sai jonkun 93, 95. Sitten no siitä 10 metriä eteenpäin, niin siitä sai sitten tämän. Hieno kokemus, eka kertaa kajakilla ja tämmöisiä elämyksiä. Kyllä. Hei, kiitos. Ihan sairaat rallit antoi. Se antoi sairaat rollit. Tässä ei enää niin sairaita antanut, mutta sinne livutteli. Nyt lähettiin. Lounas vedetty, löytyi tällainen kiva chillispotti täältä Kaislan sisästä. Tossa mä istuin. Mut nyt me lähdetään etsimään sitä Big Mamaa. Mä siirryin tuolle renkaalle ihan hiton pitkän matkan. Mun vastapäät siintää toi Lahti ja kivoi Kaisla-mestoi. Kyllä niin virtaa on ja toivoa jotenkin on, että tää Vesta tarjoaa vielä sen paremman kalan. Ja jotenkin musta tuntuu, että me ansaitaan se. Mä oon polkenut, me ollaan grindattu. Toivon Ahti, että sä näet tän mun duunin. Mun mielestä, no mä en sano mitä mä ansaitsen, mutta ehkä se voisi tarjoaa yhden pikkasen paremmin. Olisiko se ok? Tuolla on tollanen kiva pikku Lahti ja tossa on kiva Kaisla. Sinne osuu tuuli. Josko se tuuli olisi nyt avain onneen. Kuten näkyy, tuuli puhaltaa sinne suuntaan myös, että sitä ne sanoo, että tuulen puoli on aina kova puoli. Katsotaan, pitääkö paikkaansa. Nyt ainakin osuu aika täydellisesti tuonne Lahteen, mutta tähän vuoden aikaa toi tuuli tekee sit sen homman, että täällä on aika vilponen olla. Näpit tai sormen päät voi olla vähän jäässä. Nää on kyllä hito hyvät nää vissun kynsikkäät. Nää on todella mukavat. Tää tuuli nousee. Sillä välin kun mä polskin ton Lahtea kohden, hypätään Pasin ja Jarkon kyytiin, jotka on löytänyt ahnaasti tankkaavia haukia. Aika pulskassa kunnossa on kyllä niin ollut molemmat. Kato, minkä kokoinen kala ja kuinka läski se on. Joo, jonkun. Ei näy kuin pyrstöstä. Onko ihan tuore? Se pyrstö näkyy tuolla kurkussa vielä. Ihan leveä tosta. Kauhean. Se taisi olla 10. hauki. Tasan metri. Läskissä. Mäkin olin saapunut perille mun uudelle Lahdelle ja mulla oli heti tärppi tuossa Lahden edustalla. Tosi mielenkiintoinen pieni Lahti. Oli kauttaaltaan vesikasvillisuuden peitossa ja sitä kalastelinkin suht tarkkaan. Ja aivan tuolta Lahden perukoilta löi sitten selvästi parempi kala kiinni. En tiedä, onko metri. Nyt oli kyllä. Tää kaivaa vähän haavioisia. Tässä on vähän heinää messä. Nice! Oi. Joo. Näitä on aina hankala vähän näyttää tästä renkaasta, mutta näytetään nopsaa. Tasa 90. Hoikka kala. Vähän hämäs. Kunnon työvoitto.
Ei se valtavaa, mutta kyllä tää pistää iloiseksi. Arto ja Jari sattuu olemaan semiholleilla ja liftasin niiltä kyydin uudelle alueelle. Tuolta mestalta tuli muutamia kurkkuja ja yksi parempi tärppi, mutta no, nää on näitä. Se olisi aika pistää tää reissu pakettiin. Oli hienoa settiä, kyllä täällä Kellorankaan meneminen on aina nättiä. Ei tullut sitä megamammaa, mutta ei se aina tuu, ei se mitään. 90 oli ihan jees kyllä, piristi mieltä tosi paljon. Mut oli kyllä nätti reissu. Kiitos kaikille mukana olleille. Kiitos teille, että tsekkasitte videon. Pistäkää ihmeessä kanavatilauksen ja videolle tykkäys, jos piditte siitä. Ja ei muuta kuin nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moro.